Tässä on Hämeenkyrön Punaisen Ristin niin EA-valmiusryhmän tämmöinen kevätpäättäjäinen. Jaha, tämmöinen tilaisuus. Täällä on viestintää metsässä. Ja paikka Heiman. Oli? Ulvaharjun kota. Ollaan Nikaalisten puolella nyt. Tässä on hiihtotaukopaikka sitten. Onko se virkahiihto meni tämän kautta vai? Menee tästä tämän kautta. Ja sitten on kerran mennyt sitten se. Joo, hyvä. Aikoja. Sitten virkan kierroksen. Joo. Ja mutta tämä se kuuluu siihen sitten. Sitten kaiken näköiseltä maasäteilyltä ja muuta. Hyvä. Maailman vahvimmin. Pahin. Kukas kiipeen maastu on sitten? Joku pienempi sitten. On Pasi. Kevyempi. Se on Pasi. Pari kertaa jotain polttiaineen että olisiko ketään tulossa kokeilemaan tänne metsään, olemme täällä laavulla, että temmoista. Oho, kolme Arne Matti Maikissa, oho, kolme Matti, oto tyyli. Kautta portaapeli, oho, yksi Urho. Kato! Oho, ykkönen Urho Heikki tässä, ottoikin kolme Arne Matti kautta portaapeli. Ollaan Ikaalisissa Ulvaan kodalla. Selvä, selvä. Olette samassa provinssissa, joo. Nimi on Kari ja QTH on myös Ikaalinen täällä itäpuolella. Missä päin teidän kota on? Niin, Ulvaanharjulla ollaan. No niin, sä oot siellä Seläntakusissa. Mä oon Seläntakusissa pikkasen etelään päin, että en oo ihan Seläntakusissa. Missä kohtaa tää laavu on? Tää on se hiihto, siis Ulvaanharjulla, tämä hiihtäjien laavu. Ulvaantiellä. Mitään, ei sano mitään. Olette sitten länsipuolella, niin kuin Kylpylän puolella vai itäpuolella? Länsipuolella me ollaan. Ei lähelläkään. Täällä niin kuin Hämeenkyrön puolella. Hämeenkyrön puolella, joo, sä oot eteläpuolella. Joo, selvä. Joo, ei sano yhtään mitään, semmoinen hiihtomaja, mutta okei. Kyllä se sieltä tulee, ei kovin voimallisesti. Kelit on 40, on ollut huonot lähikelissä, mutta pitkä keli tuonne pohjoisin toimii kyllä. Joo, nyt sais vaan vasta-asemia, niin mielellään tästä otettais ja vois tämmöstä second operator-hommaa kokeilla sitten samalla. Noni, selvä. Tos 6-6 kannattais käydä ainakin kailottamassa. Se on ollut nyt semmonen päivystyskanava, että jos ei siinä ole häiriötä, niin aloittakaa siinä. Sisältöstä pikkusen eteenpäin. Joo, selvä. Me siirrytään sinne 66:lle, niin kiitos kusosta. Joo, kerro vielä, kuka siellä on operaattori. Täällä on Pasi, Otto, Heikki, kolme, Lauri, Matti, Matti. Sitten on toi Otto Niilo on täällä ja toi Motti. Okei, Pasi, joo, tuttuja kavereita kaikki. Joo, menkää sinne 7066 ja aloittakaa siinä. Ja kyllä te siinä saatte varmaan pitää ihan hyvää paikkaa. Se on semmoinen paileppi, missä on suomalaisia ollut aina näin ehtoolla. Että ei muuta kuin hyvää jatkoa sinne laavulle. Kuulemiin. Oho, kolme Arne Matti kautta portaapeli. Oho, yksi UHO. Kuulemiin. No niin, selvä. QST. Oho, kolme Arne Matti kautta P. Oho, 8 UL. Jaha, tuliko tänne muita? Oho, kolme Arne Matti. Kuule Arne Matti, oho, 8 UL. Otto Heikki, 8 Urho Lauri. Mikä sun QTH? Nimi on hyvä, QTH Kuhmo. Kuhmo. Niin, Kuhmo ja nimi oli Urho. Nimi on Jorma, eli Jusaksen on kaveri. Ja kai ja QTH Kuusamo. Kuusamo, no niin, Kuusamo kuitataan. Kyllä mäkin Kuusamo, mä kuulin väärin, noi toverit kuuli oikein. No niin, meitä on täällä Hämeenkyrön SPR:n osasto viettämässä kauden päättäjäisiä Hämeenkyrössä, eikun Ikaalisten puolella Ulvaanharjun laavu.
No, olisiko 50 semmoinen keski-ikä? Siellä on nuorta porukkaa. Tässä oli yksi Matti Lauri täällä. Marko täältä Meriporista Lounais-Suomesta. Missä päin teillä on se leiri? Tämä on Ikaalisten puolella Ulvaanharjussa. Tämä on tämmöinen hiihtokeskus. Onko täällä koko viikon kestävä leiri? Ei ihan tämän illan vaan. Eväät on sen verran vähissä. No, mä oon joskus muuten huomannut joinakin vuosina, niin semmoinen vissi on järjestetty jossakin täällä Meriporissakin. Mä oon vaan nähnyt, siinä on lukenut, että SPR-leiri on ollut tievarassa tuota niin... Tämmönen punainen risti, kun siinä oli sitten vielä merkkinä. Joo, se on SPR-merkki ja meitä on kyllä joka paikassa eri kunnissa. Sanoin, että tappara on parempi kuin S. Kyllä, kyllä, ei mitään. 5-9 komeasti tulee. Millä tämä kuuluu sinne? Ja... Kerrot vähän, minkälainen... Teillä on varmaan joku leiriradio siellä ja joku dipoliantenni voi olettaa, vaan onko väärä? Kenwoodin ja Windomiantenni. Kenwoodi näkyy olevan ja 5-9 kuulema tulee tännekin, että ihan hyvin kuuluu. No niin, hyvä sitten. Ei muuta kuin, lisää vaan kusoja tuota niin plakkaria. Hyvät leireilyt sinne. 7.3. ja kuullaan vaikka eri jaksoillakin mahdollisesti myöhemmin. Ohittelen Matti Lauri lopettelee. 7.3 ja OH3 AM ja sitten. 7.3 OH3 AM. Jäikö se Heikki tähän vielä? Tässä on ollut koko päivä. Joo, onko töihin lähtö vai vapaa-ilta? Tässä näkee just tekniikan ihmeellisyyksiä. Kutsu tässä OH3 Arne Matti. OH3 Arne Matti kautta portaappeli. OH3 Arne Matti kautta portaappeli. Yleiskutsu. Torsat, ne on käynyt likan tappamassa jostain tuolta. Mitä? Siellä on sorsia. Kuka mitä noita tekee? Ulla varmaan on mutta mä en oo sitä kertaakaan kokeillut. Se on netti ostos.